Hyvät naiset ja herrat, kuningas on täällä tänään. Onhan se aina hieno saada tämmöinen kunnianosoitus. Ei nämä ole semmoisia asioita, mitä niin, kun tulee itse mietittyä ja ajateltua. Et silloin kun siitä tulee niin kun puhetta, niin silloin ilman muuta se on kunnianosoitus. Ja nyt tämä on tietysti läheinen seura ollut, läheinen kaupunki täällä syntynyt ja kasvanut, niin ilman muuta lämmintä. Niin, FC Lahti 20 vuotta ja siinä on synnyin kaupungissa. Niin miten oikeastaan olet nyt katsonut tätä seuran kehitystä nyt tähän pisteeseen asti? No joo, tässä on 20 vuotta kuljettu eteenpäin ja paljonkin asioita kehittynyt tässä ajan kanssa. Ja aika matalalta ja köykäisesti lähdetty liikkeelle ja tässä nyt on aika paljonkin tapahtunut. On muutama kerran päässyt mitalille ja muutama kerran Eurooppaan ja monia hyviä pelaajia lähtenyt täältä liikkeelle. Et sinänsä niin täytyy sanoa, että ihan tyydyttävän arvosanan täytyy antaa tälle niin kuin toiminnalle. Että tässä kuitenkin uhkakuvat on ollut välillä niin kuin monesta kielisyystä niin olemassa, mutta seura on löytänyt kyllä ihan vakaan tason. Olet kokenut tässä seurassa kyllä niin ilot kuin surutkin, että on mitallia, europelejä, mutta on sitten myös niitä huonompia muistoja vuodelta 2010 putoamisen muodossa. Kun katselet nytten aikaisen taaksepäin, niin miten ajattelit pelaajaurasi FC Lahdessa? No joo, ensin 0-4 tuli ammattilaiskentiltä tänne takaisin ja se oli tietysti niin kaikin puolin sopeutumista nyt siihen uuteen tilanteeseen. Mutta sitten 08 oli hyvä syksy, tai oikeastaan pojat oli pelannut koko kauden hyvin, ja mä tulin sitten kesän mukaan ja hyvä syksy. Sitten seuraa ensimmäinen mitalli ja 09 oli hyvät europelit, vähän kostautui sitten sarjassa. Siellä menetettiin pisteitä ja oltiin enemmän siellä alareunassa nyt sitten tässä sarjataulukossa ja 2010 niin hyvinkin epäonnekas kausi, että ei me niin huonoja oltu kyllä mitä tulokset antoi sitten meille ja loppujen lopuksi sitten niin kuin tiputtiin. Kyllä se 3 vuoteen niin kaikki mahdollinen niin kuin oli sitten, mutta niin se on tietysti jalkapallo. Miten nyt sitten Veikkausliiga-kausi tällä hetkellä parhaimmillaan käynnissä? Miten olet nyt seurannut FC Lahden otteita tällä kaudella? No, tämä on ensimmäinen peli, mä olen itse paikan päällä, mutta tietysti tulee vähän kyseltyä ja tulee asioita kuultua ja tietysti seurailee sitten niin kuin tuloksia ja yritän tämänkin kauden aikana muutaman pelin tällä kaudella katsoa.